Ukrainian artillerymen struck a training ground of Russian troops in the Zaporizhzhia region. The attack was carried out using GMLR SM-30A1D PICM high-precision rockets, which carry a large number of preformed fragments and effectively deal with enemy manpower. It is worth noting that the attack on the invaders' training ground took place when the personnel were training there. In addition, the Russian armed forces have started active preparation of training systems in the temporarily occupied part of the territories, where they are training both personnel and armored units. Most of these training grounds are within range of Ukrainian rocket artillery, which has repeatedly struck them. Here's how the Russian channel Military Informer commented on the strike. The enemy is using a system similar to the Russian drone and tactical missile complex, but fortunately, scaling such strikes is hindered by insufficient missile supplies from Western countries, as well as the still existing ban on strikes deep within Russian territory. An attack by units of the Russian 79th Guards Motorized Rifle Brigade was repelled north of Zhuravlivka, Belgorod region. In total, 3 BMPs were destroyed. Some weeks ago, skirmishes in and around this border town were reported. A Finnish-speaking man was captured in Vovchansk, fighting for the Russians. Interesting interview. Joo, eli mun nimi on ja Suomessa melkein koko ikäni asuneen. Jotenkin päädyin sitten Venäjän kautta tänne. Eli olet siis Venäjän asevoimissa? Kyllä, kyllä. Missä yksikössä? 128 prikaatti osastostourma V. No niin. Ja minä vuonna olit syntynyt? 85. Ja miten Venäjän armeija kohdasi teitä? Niin kauniita sanoja. Mä en edes oikeesti voi sanoa. Meidät vittu heitettiin kun mä rätit tänne ja jätettiin kuivumaan omineen. Ja kaikki haavoittuneet makaa ja kuolee ympäriinsä. Ja mulla oli 2 vammaa ja 2 haavoittuneisuutta. Vuotihaava ja sitten on vielä sirpalehaava ja toinen silmä tällä hetkellä ei näe mitään. Ei ketään kiinnosta vittuakaan. Me ollaan syöty enemmän varmaan hiekkaa täällä kuin mitään tavallista ruokaa. Aika heikosti. Joo. Mites nuo rotaatioajat? Milloin viimeksi olet päässyt lepäämään? Ei oo mitään rotaatioa. Siitä päivästä kun tänne saavuttiin sen, itse saavuin 17. tai 19. kesäkuuta ja ei oo ollut lepopäivää yhtään. Eli rintamalla ollaan niin katkua. Aika pitkälti näin. No, se on ikävä. Mites nyt? Onko ollut kohtelu parempaa? Kohtelu on ollut helvetin hyvä. No, melkein voisi sanoa, että tippalinssi tulee tämän 3-4 kuukauden jälkeen, että saa edes pari kuukaudesta ruokaa ja vettä. Me odotettiin nyt melkein viikkoa. Ei ne saanut satana lähetettyä meidän vettä. Nyt sai heti vettä niin paljon juodakseen, että sai jo kustua ensimmäisen kerran kunnolla. 2 kuukautta oli ruoan kanssa semmoista, että mä joskus oman puhelimen videoita teinkin, että joskus jos vedetään ne videot pääsee näyttämään ihmiseen. No ketkä mut tietää, mä oon laihtunut nyt varmaan 30-40 kiloa. Oho. Mä painoin 90, kun mä tulin tänne. Et mä oon ihan luuta ja nahkaa, mä en oo ikinä ollut laiha. No niin, eli kaikille, jotka haluaa laihduttaa, niin liittykää Venäjän asevoimiin. Kyllä, paketti makaronia ja paketti siis naurasäilykettä. Ei edes joka päivä, ja silloin kun sitä oli, niin se jaetaan sitten 7 tai 9 henkeä, niin ei siinä paljon muuta kuin vettä sitten juoda. Mites, onko sulla jotain viestiä läheisille, omaisille, jotka vielä Suomessa? Totta kai, äiti rakastan ja ikävä, etten päässyt onnittelemaan 3. syyskuuta 60-vuotis syntymäpäivänä ja vaimo rakas Jarna, erittäin ikävä sua
toivottavasti tällainen kaikki asiat järjestyy hyvin ja erittäin pian sitten jotenkin tapaamisia ja muita tai jotenkin ainakin yhteydenottoa. Ja kaikille muille läheisille ja kaikille veljille ja kaikki. Anteeksi sitten, jos jotakin jätisi jäi sanomatta ja mulla aivot on niin nuutuneet, että ei edes muista kaikkia läheisiä, mutta kaikki läheiset tietää, ketkä on läheisiä. Niille kaikille terveisiä ja ikävä kova ja rikastan kovasti. No niin, no todennäköisyydet sille, että sä pääset vielä kotiin Suomeen, niin kasvoi nyt huimasti antautumisesi myötä, joten Kyllä. me omalta osaltani hoidan kaikki parhaani mukaan, että pääset Suomeen omaisten luokseen ja toivottavasti omalta osalta hoidat asiat myös sillä tavalla hyvin, ettei tule jatkossa mitään ongelmia. Olen erittäin kiitollinen sinulle. Ja tämä oli kyllä erittäin hieno juttu. Nimenomaan tämä, että Suomen... The fact that Europe still exists is a gesture of goodwill. Our president's gesture of goodwill. Russian propagandist Tigran Keosayan. Russia openly threatens Europe and is certain it can get away with anything. На своем предыдущем посту Столтенберг заявлял, что Альянс уступает России по военной мощи в Европе, и этот разрыв необходимо нивелировать. Но сначала они, видимо, собираются нивелировать Украину. То, что Европа вообще еще до сих пор существует, всего лишь жест доброй воли нашего президента. Another angle, this time from Mexico, about the SpaceX historic catching of the Starship booster with Tower Arms. Ahí viene. Señores y señoras, ahí viene. Ahí viene el booster hacia con nosotros, se los juro. ¡Oh, vamos, tú puedes! ¿No enciende? ¡Ahí está! ¡Sí, tú puedes! ¡Vamos! ¡Venga, amigo! Aquí viene el booster, muchachos, ahí está la torre. Les dije.